Mikäli koet itsesi superhyperherkäksi, älä katso videota. Videossa kuvatut suihkukohtaukset on kuvattu vaatteet päällä. Ja niin sanottu veri on tekoverta eli huulikiiltoa. Mä tulin. Lille tulee myöhemmin. Äiti. Sekä lähti jo töihin. Mä kävin Lillesti. Moi girl! Mä tulin YK-sunkaan. Ai niin, ovi. Mitä hittoa? Sä vaan niinku tulit sisään. Girl, totta kai mä vaan saan tulla sisään. Mehän ollaan niinku puki. No, haluatko mitään syötävää? Joo, kyllä mä voin jotain ottaa, jos mä saan. No kun ei meillä oikein oo mitään. Miksi sit kysyit? On tosi pimeetä. Joo, no niin. No mennäänkö vaikka suihkuun? Kello on vähän niin kuin 8. Mä siis just tein tän mun meikin, eli mä tulin tänne, no joo, onks teillä pyyhkeitä? Ei, kun kato, me pyyhitään paperin, kun mä tulen suihkusta. Okei, no me mennään pyyhkeen. Mitä täällä tapahtuu? Kuka muuten on kutsuttu kuin mä? Voi ei. Soitetaan poliisit. Niin tosiaan, saanko tulla sisään? Se oot sä. Joo, mä luulin, että täällä oli mörköli, mutta joo. Lilia! No mitä asiaa? Mulla on täällä mun spa-hetki meneillään. Liina, miksi sä kiljit? Älä jätä mua, Lilia. Mulla ei oo muita kavereita. Paitsi äiti, mut... Niin. Aju! Miksi sä... Joo, vähän haastava. Joo. Älä jätä mua, Lilia. Mulla ei oo muita kavereita. Paitsi äiti. Älä jätä mua. Mulla ei oo muita kavereita, paitsi äiti.